Kallioniemen laavulla. Aivan fantastiset maisemat. Ei kannata kyllä säätiedotuksia hyvin paljon katsella, mutta kun vaan lähtee liikenteeseen. Ensi kesänä niin me ostan semmoisen kumilautan. Ja sitten mä pääsen siihen nimittäin hyvästi istumaan. Ja mä rupean sitten kiertelemään näitä ihania jokia. Miettikää mikä aarreaitta tää Lieksa on. Aivan huippumaisemat. Nyt kun olisi lämmintä vettä, niin me lähtisi uimaan. Siis kahtokkaa, ruska. Tämmöistä on Lieksassa. Tää on tuosta Paperinmajasta vähän alaspäin. Tämä joki, tämä kohta. Jos joku haluaa tulla tänne fiilistelemään.